Moi! Moi! Elikkä nyt me mennään Serenaan. Ja meillä on kamera. Uusi. GoPro. Mä pelaan puhelinta. Niin. Pelaa kukkiklikkeria. Se on tosi älytön. Menen Serenaan. Sut ei näe varmaan näin kauheasti, koska... Nyt pitäis Sonillakin. Kato, anna mulle. Niin, etsi. Joo. Nähdään Serenassa. Joo. Joo. Nyt me ollaan Serenassa. Joo. Serena! Aika vähän ihmisiä. Aika vähän ihmisiä. Tai aika paljon. Aika. Ei oo. Joo, tässä on ravistossa minä. Ehkä täällä. Niin. Ulos ei saa mennä. No niin, kun tänään ei oo kesää. Joo. Yksi auto rikki. Vähän joo. Mihin mä laitan auto? Happy Bass. Happy Bass. Joo. Nähdään sitten, kun me saadaan kuvata tai sitten nähdään kotona. Niin. Mitä te soitatte vai mitä? Joo. Moi, eli me kokeiltiin kaikki radat ja me ollaan siis Serenassa nyt. Ja niin, eli nyt me varmaan niinku mennään, mut me ei kysytty luva, että saaks kuvata. Tai no, kysyttiin luva, että saaks kuvata, mut... Niin. Niin. Nähdään seuraavassa Seuraavassa jutussa. Moi! Moi! Niin, elikkä... Te ette kuule meitä tosi hyvin, mut joo. Elikkä joo, Nyt tornado. 2 metriä. Ja... Let's go! Woo! Oh my god! Oh my god! Woo! Oh my god, se on kiva! No! Ei putoa! Kiva! Nyt otetaan raivista! Se tulee! Woo! Oliks kiva? Joo, nähdään seuraavassa laitteessa! Raivis mene nytten mustaan aukkoon! Niin. Eli koko mä menen nyt. Pidä kovasti kiinni! Joo. Kova väli liikkeelle! This is fucking crazy! Yeah, Bogu! Yeah! I'm coming, mama! Yeah, I'm coming! Rannu tulee! Joni maisemat! Tydytty! Ja Rannu tulee. Oh fuck, nigga! Ja miten mä toi vai? Pidetään! Seuraava paikka! Tiilivirta! Älä huuda! Tässä on toi koski! Mut joo, let's go! Juosta Ani vastaan! Ei vaan Ani vastaan! Sukelus! Tehty! Raivis on vitsityyppi! Ja seuraava sukellus no! Älä ota musta kiinni! Mulla meni suu vettä täysin! Se oli nice. Voi
saatana! Keljuus! Joo, tehty! Missä? Hei! Okei, joo, nää seuraavassa jutussa. Joo, nyt sininen. Mennään! Moikka Raives! Ihan sairaan hidasta. Ihan hidasta. Mä en ees liiku. Ai jumala, mun selkää sattuu. Liikutaan! Liikutaan! Yhdessä liikutaan, voi jumala, jos on niin hidasta. Hidasta nyt, mut en mä pysty, koska... No, mä pystyn, mut mä en saa, koska tässä ei oo vauhtia. Liikutaan! Liikutaan! Moro! Sikalo! I'm back! Raivis tulee nyt tuolta. Otetaan sitä. Oho! Vähän märäks meni. Joo! Seuraavaksi me tullaan tänne! Pillivirtaa! Joo! Okei, kuule. Tänne! Joo! Nähdään seuraavassa paikassa! Paikka! Pidä. No nyt se. No niin, ranoja. Mä vielä. No nyt. Mennä tosta. Joo! Niin. Voi jumala, söin väärinpäin. Voidaan sitä paikka korjata. Niin nyt mennään. Mennä tonne vaan uimaan. Olkoon. Joo! Lopetatko? Joo, Joo, nyt nyt me meillä mennään. saunassa. Ee. Saunan vieressä. Tuolta on ihan sairaan kylmää. Sairaan hyvä. Me käytiin sen kaverin kanssa. Niin. Ai jumala. Mä hyppäsin niinku kohta. Mä luulin tehdä paikki tossa. Oho, tässä on ihan sairaan kylmää. Kato. Mene, hyppä. Joo, koko. Koko. Oh my god. Onks kylmää? John Cena Okei, mun vuoro. Tuu vielä. Tyssi! Älä vielä mene Se sisään. on kylmää. Se on fucking kylmä. Venä. Mä en halua sairasta oikeesti. Niin on niin. For real. Niin onkin. Okei, mä oon takaisin. Ja nyt! Rannu is good. Koko vartalo. Tintri! Okei, elikö tää oli meidän kunnon video. Kannan vittu
Mutta ei loppu tähän. Niin, moro. Joo, Moi. me käytiin nyt Serenassa. Eli Ostettiin kaksi korttia. Eli semmosia kaksi jääjuomia. Tässä on cola, lime, mansikka, lime ja cola. Joo, ja sit Ne ostettiin on tämmösiä erilaisia karkkeja. No, tässä on kaksi erilaisia karkkia vaan. Ja mulla on vielä Toi on tämmöset. Niin. Elikkä joo. Nyt on ne vähän painuu, että ne ei näin. No niin, hyvä. Niin. Ja sit nyt me mennään pois, kun nyt on kello 7 mun mielestä. Vois kattoo. Jotain. Ei. Ei. No 6:30. No ei, 15 vailla. Eli 18... 43, 42 en tiedä. Vähän sama. Niin joo. Ja tykätkää, kommentoikaa. Tilatkaa. Kommentoikaa mitä voisi ehkä olla parempi seuraava kerta, jos me mennään mihin semmoseen paikkaan. Niin. Ja, Niin. Se oli varmaan sit kaikki. ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!